No hei taas. Nyt katsotaan sitä, millä tavalla haluttuja viestejä voi ohjata joihinkin itse tehtyihin kansioihin, jos halutaan sillä tavalla pitää sähköposti järjestettynä. Tässä esimerkissä haluan, että rehtorilta tulevat viestit menevät aina tiettyyn kansioon, joten lähdetäänpä siitä, että ensinnäkin luodaan se kansio, jonne nuo viestit halutaan. Täällä vasemmassa reunassa klikkaan tuota saapuneet kansiota hiiren oikealla ja valitsen luo uusi kansio. Annetaan sille nimeksi rehtorilta. Ja enter. Ja nyt sitten jatketaan matkaa sinne asetuksiin. Eli täältä oikeasta yläkulmasta asetukset. Asetukset. Ja täällä vasemmassa reunassa järjestä sähköposti. Ja se onkin tässä nyt ensimmäisenä, eli tämä saapuneet kansion säännöt. Tuolla mulla joku vanha sääntö onkin, mutta nyt luodaan uusi, joten otetaan tästä plusmerkin kohdalta uusi. Ja täällä on näitä eri vaihtoehtoja. Ja me halutaan nyt luoda uusi sääntö saapuville viesteille. Ja laitetaan ensin säännölle nimi. Rehtorilta tulleet, ja sen jälkeen aletaan täyttämään näitä ehtoja, eli kun viesti saapuu ja avataan tuo pudotusvalikko, se on vastaanotettu lähettäjältä, no tämähän sopii juuri meille. Jolloin Office avaa tämän yhteystietoluettelon, ja tähän voidaan kirjoittaa nyt sitten henkilön nimi. Ja enter. Ja nyt tästä listalta klikataan plussaa, jolloin se tulee tuonne lähettäjä paikalle. Ja jos tuota henkilöä ei tuolla listalla olekaan, niin silloin se täytyy käydä luomassa tuonne yhteystietoihin. Eli mennään sinne omaan yhteystietoluetteloon ja luodaan uusi käyttäjä siellä. Ja kun käyttäjä on tähän saatu, painetaan OK. Ja nyt täällä näkyy, että kun viesti saapuu ja se on vastaanotettu lähettäjältä se ja se, toimitaan seuraavasti. Ja nyt valitaan sitten se toiminta, mitä tapahtuu. No, me halutaan, että se siirretään kansioon, joten valitaan täältä siirrä viesti kansioon. Jolloin aukeaa lista kaikista meidän kansioista, ja nyt se meidän rehtorilta saapuneet kansio oli täällä saapuneet kansion sisällä, ja tuolta löytyy tuo rehtorilta, valitaan se ja OK, ja nyt tämä onkin valmis. Nyt jatkossa sitten kaikki Maijalta tulleet viestit menevät tänne rehtorilta nimiseen kansioon. Tallenna. Ja näin tuo sääntö nyt tuolla on. Tuossa esikatselussa vielä näkyy, että mitä toimintoja siellä on. Ja tätähän voidaan muuttaa toki ihan tuplaklikkaamalla. Näin. Siinäpä se. Ja näitä sääntöjä voi olla täällä vaikka kuinka paljon. Kiitoksia.